Ymmärrätkö tämän tarinan? Pysy loppuun asti testataksesi itseäsi. Tänään on erityinen päivä. Lähden ensimmäiselle junamatkalleni. Äitini vie minut rautatieasemalle. Asema on suuri ja vilkas. Näen monia ihmisiä kävelemässä nopeasti. Menemme lippuluukulle. Äitini ostaa 2 lippua. Liput ovat siniset ja valkoiset. Katsomme suurta näyttötaulua. Se näyttää kaikki junat ja ajat. Junaamme lähtee raiteelta 3. Kävelemme laiturille. Juna on jo siellä. Se on hyvin pitkä ja punainen. Nousemme junaan. Löydän paikan ikkunan vierestä. Istuin on mukava. Virkapukuinen mies tarkistaa lippumme. Hän hymyilee ja sanoo, hyvää matkaa. Juna alkaa liikkua hitaasti. Vilkutan hyvästit asemalle. Ohitamme taloja ja puita. Näen vihreitä peltoja ja lehmiä. Juna kulkee nyt nopeammin. Äitini antaa minulle voileivän. Syön voileivän ja juon vettä. Pysähdymme pienelle asemalle. Jotkut nousevat pois ja toiset nousevat kyytiin. Juna jatkaa matkaansa. Tunnin jälkeen saavumme asemalle. Nousemme junasta varovasti. Isoäitini odottaa meitä. Hän halaa minua tiiviisti. Kerron hänelle junamatkastani. Hän hymyilee ja sanoo, tervetuloa. Olen niin iloinen, että olet täällä. Opi lingostories.fll